Moikka, tervetuloa virtuaaliseen asuntoesittelyyn. Otetaan tuosta puhelin käteen ja näyttää, että minkä kokoisesta asunnosta on kysymys. Tässä tosiaan makuuhuone, niin kuin näkyy, iso koko seinän peittävä peilikaappi. Näkymät siitä Karjalan kadulle. Kaappitila on tuossa keskimmäisessä, on lokeroa ja hyllyä. Löytyy tommosta henkaritilaa. Ja toisella puolella kans henkaritilaa. Molemmin puolin. Se on vähän niin kuin vaatehuone. Sitten keittiö. Keittiö on hyvillä kalusteilla. Askon astiapesukone, tässä mekin uunia. Induktiotasoja. Laatikkotilaa siellä. Ja hyllyt. Eri seinustalle. Ikkuna. Seinät on hyvän väriset. Katto vähän vaaleampia. Vähän eri sävyisiä seiniä eri puolilla. Tilaa on, tossa voisi olla vaikka ruokapöytä. 4 hengen ruokapöytä. Ja olohuone on iso. Mulla on ollut tossa ruokapöytä, sohva. Tässä oli mun tietokonepiste. Telkkarihässäkkä tossa. Vuokralaisella oli sohva. Vuodessohva. Tässä oli toinen vuodessohva. Oli telkkari, että pystyy niinku käyttämään monennäköisenä. Kurkataan sitten vessa. Nyt vessa näyttää kaikki siistiä. Mustaa ja valkoista. Tilaa on pyykinpesukoneelle. Otas tosta. Eteiskaappitilaa, naulakkotilaa, henkaritilaa, peili. Semmonen. Jos kiinnostaa makea vuokra-asunnon, niin 2 tuu mulle vuokralaisen. Moido!